Käsi mukaan. Vai Jussi. Nosta vaan. Leuka ylös. Ajaa. Otat jalkoihin. Joo. Eikö niin? Hyvä Jussi. Hyvä Jussi. Pidät kädet itsellä, et anna niitä käsiä sille. Näin kääntyy oikealle kyljelle. Oikealle kyljelle. Rauhassa. Oikealle kyljelle. Joo, käännät vaan. Käänny lantiota. Käännät vaan. Ylös ja alas. Aivan. Noin. Joo. Ja toinen jalka mukaan. Tarkkana käsien kanssa. Näin vaan kaivaa sitä oikeata jalkaa. Vähän oikealle kyljelle. Ja tuomaan se oikea jalka sisään. Oikealle kyljelle joo. Oikealle kyljelle. Hyvä Jussi. Et anna sitä kättä. Taistelee. Ja nyt. Joo. Ja tarkka. Kädet ylhäällä. Vasen käsi ylempänä. Ja takakäsi vasta. Joka kerta kun liikahtaa, niin takakäsi vasta. Voit viedä myös alas. No! Kädet ylhäällä! Vasen käsi ylhäällä. Et ota sitä heijaria vastaan. Oma takakäsi. Oi. Anna olla joo. Tuomari hei. Vie alas. Tuomari keskeytä saatana. Mene